tukkia ne sitten otti vähän hätäisesti. Joo, se oli pakko yrittää noin. Silloin siinä on hyvät mahdollisuudet pärjätä, mutta nyt oli vähän huonommin tällä. Ari Forsted tulee sitten soololähdöllä, se on kaavion mukainen, tulee soololähdöllä menemään finaaliin kohtaamaan Ari Pietilää. Mutta miehellä on tässä hyvä mahdollisuus nyt harjoitella indeksiin ajamista. Sillä hyvin tarkkaa työskentelyä täytyy tehdä, että Pietilää vastaan pärjää. Forsted menee 8 sekunnin tuhannesosa